Mä oon ristinut, että kokeillaan nyt tätä Lämmölle Carnage. Hiljaa. Ihmeen pienellä tää. Tonne. Jos ei muuten huomannut vielä, niin mä oon käynyt värin siukset. Okei, saa nähdä miten tää tulee toimimaan. Mikäs? Mä pitää olla. Mä en tiedä jotain sen tarvitsee. Miks tää lähti? Miks tyyppäs? Tää on ikkua nyt. Entä vakaari? Missä on kaikki? Siis... Tadaa! Ei, mulla on tällaista. Mennään täältä. Vahtia. Okei. Tuolla. Sain. Mistä? Voi vittu! Kuka? Uudes. Puu tuli eteen. Minne sitten? Jaha, tuon äiti. Missä? Kuka? Gotcha! Lentolisko. Padido. Hi, padi. Hi, padi.
pisse. Hurra. Pisse. Pisse. Hurra. Hodes. Ai. Siis ihan oikeesti. Pisse. Missä se oli? Se löytyy liian helposti. Sitten. Täällä ei ole mitään. Ei ole mitään. Tää saa se rahka ja saatiin toi hoito. Homma hoidettuu. Ai! Toi ei ollu reilu. Ehkä toi on. iPad.
vinoa ja kaksi tollasta. Mitäköhän tuota? No jon. En tiedä. En nyt mulle mitään vahinkoa tee. Tää tilanne. Lähennäks tää alkaa? Siis joo, oikeesti. Siis... näin päin. Joo, kunnon tappaja hae. Pistää sieltä tappajaohjetunneri. Onko niin hyvä? Joo. Okay.
tai semmoinen. Mutta se oli siinä. Niin, niin. Tätä on seuraavalla kerralla.